Heipä hei vaan kaikille! Tervetuloa seuraamaan Oulun ammattikorkeakoulun rakentamis-, energia- ja talotekniikan videoinfoa. Tällä videolla vastataan usein kysyttyihin kysymyksiin opiskelusta ammattikorkeakoulussa sekä siitä, miten meille haetaan yhteishaussa. Haastattelemme tänään koulutuspäällikkö Jouni Kääriäistä sekä kolmea opiskelijaa. Meillä on Taru energiatekniikalta, rakennusmestariksi opiskeleva Sanna sekä Juho talotekniikan puolelta. Lämpimästi tervetuloa mukaan! Mä oon Jouni Kääriäinen. Mä oon rakennusenergia- ja talotekniikan osastolla koulutuspäällikkönä. Meidän haetaan opintopolku.fi-palvelun kautta. Kaikki nämä meidän tutkinnot on hyvin paljon Pohjois-Suomeen liittyviä, eli rakentamista esimerkiksi on hyvin paljon, me koulutuksessa hyvin paljon suunnataan pohjoiseen rakentamiseen, ja osaajat työllistyy todella hyvin tänne pohjoiseen. Talotekniikassa kaikki meidän osaajat työllistyy tänne. Pohjois-Suomessa on tosi kova huutava pula talotekniikan insinööristä, eli siellä myös tämä pohjoisuus tulee esille, ja yhtä lailla energiatekniikassa me siellä pääsee tutustumaan energian tuotantoon, jakeluun, käyttöön, jotka on kaikki meillä pohjassa tosi tärkeitä asioita. Kyllä insinööripuolella matemaattiset aineet on tosi tärkeitä, eli matematiikka ja fysiikka antaa todella hyvän pohjan opiskella meillä insinööripuolella. No ehdottomasti kannattaa, että meiltä saa sitten hyvää lisää siihen omaan tutkintoon ja ota yhteyttä rohkeasti meidän tutkintovastaaviin. Saat varmasti hyväksi lukuja sitä pohjalta, eli ei tarvitse alusta asti lähteä tekemään ja varmasti tukee sitä aikaisempaa opintoa. No, yliopisto-opinnot on varmasti vähän teoreettisempia, että me ollaan enemmän käytännönläheisempiä. Me ollaan enemmän myös yritysten kanssa tekemisissä ja meillä kuuluu myös harjoittelut. Olennainen osa tuohon meidän tutkintoon. Ja lisäksi kaikissa meidän tutkinto-ohjelmissa on tällä hetkellä yhteistyötä hyvin paljon yritysten kanssa. Ja me tullaan opintojen aikana tekemään projekteja, jotka tehdään suoraan työelämään. Eli kyllä meillä se työelämäyhteys on tosi paljon mukana siinä tutkinnon suorittamisessa. Meillä on määritelty 15 opintopistettä vapaasti valittavia opintoja, jotka opiskelija pystyy itse oman mielenkiinnon mukaan suuntaamaan. Jos haluaa vaikka yrityspuolelle ja on tekniikan puolella opiskelemassa, niin siellä voi käydä 15 opintopistettä suorittamassa ja yrityksen toiminnasta tai sitten jostakin toiselta alalta, että on mahdollista. Jokaisen opintoon siirtyy pakolliset 30 opintopistettä harjoittelua, joista 10 opintopistettä on yleistä harjoittelua. Yleensä ne tekniikan alalla tehdään kesäisin. Sen lisäksi meillä on tutkinto-ohjelmassa työelämäpainotteisia opintojaksoja, jotka esimerkiksi talotekniikassa, energiatekniikassa, rakennusmestarikoulutuksessa, jolloin ihan aidosti työskennellään yrityksen ongelmissa ja silloin pääsee harjoittelemaan. Opintopisteellä mitataan niin kuin opintokurssin ja opintojen niin kuin laajuus. Ja tekniikan alalla opintojen laajuus on 240, tai insinööripuolella 240 opintopistettä. Ja yksi opintopiste on noin 27 opiskelijan työtuntia. Meillä ollaan 5 opintopisteen kursseissa, jolloin se on noin 130-135 tuntia opiskelijan työtä. Meillä on aika tiiviit lukujärjestykset, ihan sen takia, että se antaa opiskelijalle mahdollisuuden suorittaa sitä oman opetussuunnitelman mukaista opintoja, mutta totta kai, jos opiskelija haluaa edetä nopeammin, niin aina se on mahdollista. Opiskelijathan kuuluu YTHS, jossa voi hoitaa terveyttä. Lisäksi meillä on opiskelijapalveluja, muun muassa opintopalvelut, jossa voi suunnitella opiskeluja. Lisäksi meillä on opintopsykologi, sitten on opiskelijajärjestöjä, jotka järjestää omaa toimintaa. Meillä on uudet modernit tilat, vaikka me ei ole niitä nyt tänä vuonna koronan takia päästy vielä kertaakaan kunnolla testaamaan, mutta tilat on kyllä aivan huiput ja meillä on uudet laboratoriot, vaikka hybridilaboratorio, joka on aivan huippupaikka opiskella käytännön oppia. Siellä meillä on talotekniikkaa, energiatekniikkaa,
sähkötekniikkaa ja automaatiotekniikkaa. Lisäksi meillä on rakennustekniikan laboratorio, jossa opiskellaan sitten erilaisia rakennusalan juttuja. No meillä on aina järjestetty tämmöisiä yrityspäiviä esimerkiksi, jolloin yritykset tulee tänne, tarjoaa kesätyöpaikkoja ja muuta harjoittelupaikkoja, ja silloin pääsee heitä tapaamaan. Sitten meillä on näitä yritysprojekteja, eli opintojen yhteydessä, jolloin tehdään ihan aitoja yritysongelmia. Ja lisäksi tämmöinen TKI-työ on meillä nouseva trendi koko ajan, eli tehdään yritysten kanssa yhdessä tämmöisiä tutkimus-, kehitys-, innovaatiohommia, ja niihin on otettu opiskelijoita yleensä mukaan. No yleensä ulkomaille lähdetään toisena vuonna aikaisintaan, eli on yksi vuosi opiskeltu ja sitten lähdetään. Ja yleensä ne on puolen vuoden jaksoja, voi myös vuoden opiskella. Ja nehän on aivan mahtavia mahdollisuuksia päästä uuteen kulttuuriin, opiskelemaan uutta kieltä ja suorittaa siellä alan opintoja. No yleensä opiskelija pystyy aika paljon itse suuntaamaan sitä loppuvaiheessa sitä omaa mielenkiintoa, ja opinnäytetyö tehdään yleensä siihen paikkaan, mihin sitten siirtyy työelämäänkin. Ja meiltä kyllä todella hyvin valmistutaan. Täällä on huutava pula rakennusalan, talotekniikan alan ihmisistä, ja työllisyysprosentti on todella korkeita. No meillä on tässä luonteva kumppani vieressä, eli Oulun yliopisto, eli jos haluaa jatkaa, niin meiltä pääsee todella helposti tuonne yliopistoon jatkamaan. No paras paikka on varmaan tulla meidän omille nettisivuille, oam.fi-sivuille, ja sieltä hakea tekniikan opinnot ja rakennusenergia- ja talotekniikan opinnot. Sieltä löytyy hyvin tietoa. Lisäksi meillä on hyvät somekanavat rakennuspuolella, energiapuolella ja LVI-puolella. Siellä opiskelijat kertoo siitä, että minkälaista opiskelu täällä on. Eli mä suositan, että käy sieltä katsomassa. No OAM Highway on tämmöinen aivan uusi juttu, millä toisen asteen opiskelijat pääsee suoraan meille varmasti opiskelemaan. Eli suorittamalla 15 opintopistettä meidän määrittämiä opintojaksoja, eli siinä on matikkaa, fysiikkaa ja yksi alakohtainen kurssi, ja sen lisäksi vielä toisen asteen tutkinto, niin meiltä saa varmasti opiskelupaikan OAMKin tekniikan ja luonnonvaralla yksiköstä. Ja meillä oli pilotti menossa, oli 6 lukiota, 2 ammattiopistoa. Meillä on melkein 100 opiskelijaa. Ensi vuonna tämä on 20 Oulun alueen lukiossa saatavilla. No, kyllä tekniikka on kaikille matemaattisista aloista kiinnostuneille. Meillä on todella hyvät työllistymismahdollisuudet. Jos kiinnostaa sellainen muuttaa maailmaa, niin tuu ehdottomasti OAMKin tekniikkaa opiskelemaan. Mä oon Taru, mä oon 22 ja mä opiskelen Oulun ammattikorkeakoulussa energiatekniikkaa nyt ensimmäistä vuotta. Kävin lukion jälkeen oppisopimusopiskelijana lääkealan perustutkinnon, ja sitten opiskeluvaiheessa jo tiesin, että tekniikka kiinnostaa mua kuitenkin vähän enemmän, ja päätin sitten hakea kevään yhteishaussa. Mä en tehnyt pääsykoetta, että mä pääsin todistusvalinnassa, mutta kovasti lukkiin kyllä pääsykokkeisiin. Kertasin lukion matikkaa ja fysiikkaa, ja sitten mä tein semmoisen valmennuskurssin opiskelupaketin, että valmistauduin kovasti kyllä pääsykokkeisiin. Semmoista ihan perusjuttujen kertaamista, että ei edes niin kuin koko lukio-oppimäärän kertaamista. Mullakin on kuitenkin taustalla pitkä matikka ja vaan yksi kurssi fysiikkaa, niin ihan ne perusjutut kun hallitsee, niin se kyllä riittää. Mä kävin semmoisen vapaavalintaisen opintojakson rakennuksen LVIS-järjestelmät. Se oli tosi mielenkiintoinen. Se oli verkkokurssi. Moodlesta tehtiin ihan itsenäisesti. Siinä perehdyttiin nimensä mukaisesti rakennusten LVIS-järjestelmiin, eli vähän päästiin kurkkimaan enempi tuonne talotekniikan puolelle niitä juttuja. Parasta on oikeasti se semmoinen käytännön läheisyys, että niin kuin ihan oikeasti niin kuin ensimmäisenä vuotena on jo hoksannut, että se tieto alkaa niin kuin kasaantua ja rakentamaan semmoista isompaa kokonaisuutta, että siitä alkaa tulla sellainen selkeä iso kuva, että kaikki liittyy oikeasti kaikkeen. Että mikä ei ole semmoista turhaa nippelitietoa. Parasta on myös ollut sit se semmoinen yhteisöllisyys, mikä on
pystynyt syntymään tämmöisenäkin etäaikana, että paljon tehdään ryhmätöitä ja porukkaan oikeasti pääsee tutustumaan. Ja se, semmoiset arvokkaat tiimityöskentelytaidot kyllä karttuu ammattikorkeakoulussa. Lukio-opinnoista ne eroaa sillä, että ne on huomattavasti semmoisia itseohjautuvampia ja itsenäisempiä ne opinnot, että pitää niin kuin itse ottaa itseä niskasta kiinni ja oot enemmän vastuussa niistä sun opinnoista ja niistä etenemisestä. Mutta sitten ne aihepiirit on sitten taas sellaisia paljon tarkempia ja ehkä niin kuin mielekkäämpiä, että ei enää mennä sitä pintaliitosta yleissivistystä, vaan perehdytään niihin yksityiskohtiin enemmän. Ehkä meillä nyt käynnissä oleva pumppaustekniikan kurssi on ollut sellainen tähän mennessä mielekkäin opintojakso, että siellä on päästy tekemään niin semmoista käytännönläheistä hommaa, että on tutustuttu niihin eri pumpputyyppeihin ja sitten päästy mitoittamaan niitä pumppuja erilaisiin ympäristöihin, mietitty, että miksi jonnekin kannattaa valita jonkun tyyppinen pumppu ja miksi se on järkevää valita. Osa-aikatyön ja opintojen yhdistäminen ei ole ollut mulle ongelma, että se on kyllä niinkö sujunut helposti, että kyllä se vaatii itseltä semmoista aikatauluttamista, että niinkö, ja varsinkin sitä aikataulusta sitten kiinni pitämistä, että ei pääse lipsumaan. Kesätyöhakkuuhan me saatiin ihan hirveästi tukea ykköset nyt vuodenvaihteessa, että heti tammikuussa saatiin opettajilta hirveästi vinkkejä ja materiaalia hakua varten. Ja sitten ollaan kyllä niin kuin toisillemme oltu kanssa opiskelijat tukena kauheasti siinä. Ja nyt jännityksellä odotellaan tuloksia, että minne sitä pääsisi kesäksi töihin. Kyllä se lukkari tulee ihan suoraan koululta, että sitä ei tarvitse kyllä itse murehtia. Että kyllä siihen itse voisi vaikuttaa, mutta toisaalta se sitten voisi mennä hiukan hankalaksi ja sitten melko itse opiskeluksi sitten kanssa, että se on hyvä pohja, minkä kyllä koululta saa. Että. Mä harrastan liikuntaa sitten vapaa-ajalla, mikä on niin kuin tosi hyvä vastapaino tuolle opiskelulle, että siellä pääsee kyllä pään nollaamaan kunnolla, että mä harrastan tanssia ja sitten mä käyn juoksemassa. Meillähän on ollut koko vuosi lähes etäopiskelua, että kyllähän me päästiin käymään labrassa ykkösetkin kuitenkin sen verran, että meillä oli se yksi opintojakso siellä laboratoriossa, mutta kyllä se etäopiskelu on vaatinut semmoista itseohjautuvuutta niin kuin vielä enemmän, että se on kyllä kysynyt sitä sisäistä motivaatiota tosi paljon, mutta siitäkin on kyllä selvitty. Luentojahan pääasiassa on, mutta sitten kuitenkin monesti on niin kuin laskutunteja, vaikka että opettaja on siellä Zoomin toisella puolella linjoilla auttamassa, vastailemassa kysymyksiin ja opiskelijat laskee kotona. Tai sitten on päästy tekemään tosiaan niitä ryhmätöitäkin etänä, että on pienemmissä porukoissa päästy siellä porisemaan. No sen verran, mitä on täällä käynyt, niin siis ihan mahtavat tilat. Että siis tosi paljon tuommoisia pieniä ryhmätyötiloja, missä on, niitäkin on päässyt käyttämään, että ollaan käyty tekemään pienillä porukoilla aina välillä siellä tehtäviä, niin ne on kyllä siis tosi hyvät. Ja se, mitä on luokkahuoneisiin päässyt kurkkimaan, niin on kyllä modernit ja hienot tilat, että innolla odotan, että päästään ihan joka päivä tänne. Se oli tosi hyvä, vaikka me nyt ei hirveän paljon päästy ei varmaan koko luokka kertaakaan niinkö yhdessä kampukselle silloin alkusyksystäkään, niin kuitenkin se meni tosi mukavasti, että tuutorit kyllä heti otti haltuun ja aloitti sen ryhmäyttämisen ja tuutoropettaja löi semmoisen infopaketin, että oli sitä kyllä niinkö ensimmäiset viikot ehkä pikkasen vähän pöyristyksissä ja hukassakin, mutta äkkiä se siitä lähti rullaamaan, että oli kyllä niinkö tosi hyvä se vastaanotto koululla. Olen miettinyt sitä, kyllä. Vaihto-opiskeluhan on meillä ajankohtainen vasta kolmannen vuoden keväällä, mutta kiinnostaa kyllä tosi paljon. Ja olen katsellut niitä kohteitakin jo, että Saksa ja Alankomaat olisi semmoinen, minne voisin olla innokaskin lähtemään.
Tällä hetkellä on vielä hirveän hankalaa sanoa, että mihin sitä haluaisi työllistyä, varsinkin tällä energia-alalla, millä mahdollisuuksia on niin ihan valtavasti. Että suunnittelupuoli on alkanut vähän kiinnostamaan nyt, kun me ollaan päästy harjoittelemaan noita suunnitteluohjelmien käyttöä, ja meillä on ollut AutoCAD-kurssi just niin käynnissä. Mutta se, miksi mä tälle alalle lähinkin, niin oli se, että ympäristöasiat ja ilmastonmuutos kiinnostaa mua niin paljon, että se on kyllä semmoinen, minkä eteen mä haluan tulevaisuudessa tehdä töitä. Mulla oli alusta asti selvää, että Ouluun mä haluan jäädä, niin Oulun ammattikorkeakoulu oli sillä ihan selvä vaihtoehto. Mä menin sitten suoraan ammattikorkeakoulusivuille ja sieltä lähdin selaamaan niitä tekniikan alan tutkintoja, ja energiatekniikka oli semmoinen, mikä kiinnosti tosi paljon. Sitten hakijaoppaasta sai ihan hirveästi lisätietoa ja ohjeita siihen hakuvaiheeseen, että mä en ollut siinä vaiheessa enää missään koulussa, niin se oli kyllä niin tosi, tosi kattava paketti sitä infoa siellä. Energiatekniikalle kannattaa hakea sellaisen ihmisen, joka on looginen ajattelija, pikkasenkaan hyvä luonnontieteissä ja kiinnostunut tuommoisesta energiatekniikasta, ylipäänsä siitä, että miten tämä maailma pyörii ja miksi. Minä olen Välimäen Sanna, 31V ja alun perin Rovaniemeltä nyt muuttanut opiskelijan perässä sitten Ouluun. Aikaisempia koulutuksia turvallisuusalalta ja rakennusalalta ja on tullut työskenneltyä sitten vähän kaikkialla. Ja rakennusmestariksi tulin tänne opiskelemaan, mutta olen nyt vaihtamassa sitten insinööripuolelle keväällä monimuoto-opiskeluun, koska tykkään enemmän olla etänä kuin koululla. Minä haluaisin olla tulevaisuudessa joko rakennustarkastaja tai palotarkastaja, että niihin kyllä käy rakennusmestarikin puoli, mutta opo-osuus, eli minä olen insinööripuolista vaihtoa, koska minulla on tosi hyvä matikkapää, niin minä hyödyn siitä enemmän. Minä koen, että turvallisuusalasta on ollut tosi paljon hyötyä, että esimerkiksi kun on puhuttu paljon työturvallisuudesta, rakennustyömailla ja näistä, niin ne on ollut minulle niin kuin selkärangassa, koska minä niitä opiskellut 3 vuotta aikaisemminkin. Minä muistan sen, että koska oli korona, niin ne päivät vaihtui hyvin pienellä lyhyellä vartosajalla ja minä en päässyt niihin, koska olin töissä. Se siinä olikin. Minä kuvittelin, minä muistan, että minä töissäkin sanoin ihmisille, että en päässyt opiskelemaan, että no se menee siirtyy vuodella, kun en päässyt, niin pääsykokeeseen, mutta todistusvalinnalla tuli valituksi sekä insinööriksi että mestaripuolelle, että olin tosi hämmentynyt ja iloinen siitä, että niinkin pystyi pääsemään. No minä valmistauduin ensinnäkin arkkitehtipuolelle, olin valmiiksi käynyt piirtelin ja suunnittelin taloja ja muita ja harjoittelin piirtämistä, mutta sitten se jäi. Ja sitten tekniikan puolella niin minä hain erilaisia noita tekniikan matikan kirjoja ja kävin niitä laskuharjoituksia valmiiksi, että vähän palauttelemassa mieleen, että mitä on kulmalaskemiset ja muut tämmöiset fysiikkaa. Sanoin, kun en tiedä, mitä siinä kokeessa on. Mutta kannattaa, jos ei ole pitkä aika koulusta, niin aina matikkaa ja fysiikkaa kannattaa kerrata, koska ne on tällä alalla kuitenkin tosi tärkeitä. Minä olen ottanut, minä esimerkiksi olen käynyt tuossa kampusonlinen kautta niin LCA-laskentaa, eli hiilineutraalisuuslaskentaa, että se on kiinnostanut minua. Niin se on ollut minulla valinnaisena nytten ja sitten jotain vähän syventäviä LVIS-puolen opintoja. Tällä hetkellä etäily, jota varmaan harva sanoo, mutta minusta se on ollut parasta. Se, että on tosi paljon mukavia opettajia. Sitten no, opiskelujen välillä on paljon kaikkia tapahtumia, mutta ne on nyt vähän jäänyt, mutta niitä on. Ja semmoinen yhteishenki ainakin luokkalaisten kanssa. Paljon koulun tiloja päästy nyt hyödyntämään, niin niistä ei voi sanoa hirveämmin. No, tällä hetkellä opinnot eroavat eniten sillä, että on ollut etänä, mutta onhan näissä paljon enemmän syventävää tietoa. Esimerkiksi rakennusalan perustutkintoon verrattuna, niin rakennusalan tieto menee paljon syvemmälle, mitä siellä oli. Ja opettajilla on
No, semmoinen syvempi tausta kanssa, että suurin osa niistä on käynyt tämän koulutuksen itse ennen kuin hakenut johonkin ylemmäs, niin siitä saa hyviä vinkkejä, että miten kannattaa jatkaa. Rakennus toi hankkeen työturvallisuus ja laatu on ollut minun suosikkikurssi tähän mennessä. Se on oikeasti siis mestareiden kolmannen vuoden kurssi, mutta me on käynnissä jo, koska se totta kai kiinnosti minua heti. Ja koska Topin Matti on minun lempiopettajani. Niin se on nyt etäaikana ollut suht helppoa, koska tuntia on helpompi skipata ja niitä voi katsoa tallenteena myöhemmin. Mutta onhan se semmoista sumplimista aikataulutuksen kanssa, että silloin kannattaa enemmän suunnitella itse lukujärjestystä ja eikä mennä semmoisen päiväryhmän valmiin lukujärjestyksen mukana niin paljon, jos haluaa olla töissä samalla tai sitten tehdä vallan viikonloppuja. Rakennustyömaakokemus on tukenut opintoja todella paljon, että on paljon helpompaa lähteä, kun opettajat pyytää tekemään jonkun arvio jostain laskennassa tai miten hän talo rakennetaan, mitä hän vaiheita siinä on, kun on tehnyt sitä. Eikä tarvitse lähteä ihan tyhjältä pohjalta silloin, että mitenköhän se talo tehdään, että on siinä seinät ja lattia. Minä olen suunnitellut oman lukujärjestyksen täysin, koska minä olen ottanut kurssia sekä insinööripuolelta, mestaripuolelta ja yliopiston puolelta, niin minä olen sotkenut niitä sekaisin ja sen mukaan. Joskus menee kolmekin kurssia päällekkäin, mutta se pitää vain priorisoida, että mikä on hankalin, että mikä käydään tunnilla, mikä pystyy helpoiten tekemään itse ja missä tulee parhaat tallenteet, niin se katsotaan sitten viimeisenä. Minä harrastan VPK:ta. Että se on minulla semmoista palautumista. Ja sitten tietenkin minulla on kaksi koiraa, niin minä käyn niiden kanssa joka päivä ulkona ja tuulettamassa päätäni. Ja sitten me arvostellaan Oulun rumia rakennuksia yhdessä. Kurssilla on ollut tosi paljon erilaisia toteutuksia. Meillä on ollut tunteja Teamsissa, Zoomissa ja sitten siellä Collaboressa muutlan alustalla, mutta sitähän ei ole sitten jatkossa enää. Ja se oli alkuun syksyllä niin vähän semmoista hankalaa, kun tuntuu, että opettajat vielä haki, niin kuin miten nämä ohjelmat toimii ja mistä täältä laitetaan jakoa ja muuta. Mutta nyt se on alkanut menemään tosi hyvin ja opettajatkin on alkanut ihan tykkäämään, että tämä Zoom toimii tosi fiksusti ja täällä pystyy hyvin jakamaan tuonne huoneisiin. Ehkä toivoisin enemmän, että ihmiset ja oppilaat uskaltaisivat avata omaakin kameralla ja osallistua aktiivisesti siihen, koska nyt se on vähän semmoinen, että se opettaja sitten paljon mustia ruutuja. Minulla on äänikirjasto ammattikorkean puolelta harjattuna, että me saan kuunnella kaikki kirjat, mitä on, löytyy niin äänikirjoina, koska minulla on lukihäiriö, niin se on tosi hyvä apu. Samaten ihan ekalla toisella viikolla koulussa me pääsin opolle ihan henkilökohtaisesti puhumaan ja sieltä sain paljon ohjeita, että millä kaikilla asioilla pystyy helpottamaan. Jos on ongelmia joka kokeissa, niin me saan puoli tuntia lisää aikaa niin kuin lukemiseen. Tämmöinen. On tullut paljon käytettyä, josta on täällä hienoa, että täällä on paljon se tukea, kun tarvitsee. No se on vähemmän minulle näkynyt. Ainoa, mitä me olen huomannut, niin Kalevassa näitä lehtijuttuja, esimerkiksi kun on ollut rakennuslabroja ja yritysten kanssa yhteistyötä, on suunniteltu uusia eristeitä ja muuta tämmöisiä. Ja totta kai tietenkin opiskelijoiden haalareissa, niin meillä on NCC ja muiden merkkejä, niin ne kyllä näkyy. No, eka päivä oli siis tosi jännittävä itselle henkilökohtaisesti tulla ihan outoon paikkaan, uuteen paikkaan, koska en ole ikinä käynyt Oulun yliopistolla ennen. Asuin ihan vieressä se Kaukovainion puolta ja sitten piti tulla ihan toiselle puolen kaupunkia, mutta se oli tosi hyvin hoidettu, että meidän tutor-opettaja tuli meitä ovelle vastaan, oli ilmoitettu viikkoa ennen mille ovelle ja mihin aikaa. Ja se tuli kaikki hakemaan, sitten meillä oli siinä pieni ryhmäkokoontuminen ja sitten mentiin isoon luokkaan, jossa kaikki esitteli itsensä ja kertoi jotain itsestään. Ja sitten pääsi tutustumaan luokkakavereihin mahdollisesti, miten halusi, ja ryhmäytymään siinä vähän. Skotlantiin haluaisin lähteä vaihtoon, että me tykkään hirveästi siitä Skotlannin maisemasta ja siellä on paljon semmoisia vanhoja kivirakennuksia, mitkä kiinnostaisi tutkia ja muutenkin parantaa heidän rakennustyyliä, koska siellä tehdään asiat vähän hullunkurisesti välillä. No, me haluaisin täältä valmistuttaa, niin päästä joko palotarkastajaksi tai sitten rakennusvalvontaan kaupungille. Se olisi semmoista kiinnostavaa. Toisaalta on myös ollut mielessä muutto juuri johonkin Englantiin, että jos sinne pääsisi suunnittelemaan uusia rakennuksia ja sitä ympäristöä.
hakuvaiheessa me hain lisätietoa ihan tuolta Oulun ammattikorkean sivulta. Siellä on tosi hyvät ne tietolähteet eli tutkintoihin ja sieltä muuten löytää tosi hyvin, että mitä ne sisältääkin helposti. Ja sitten tietenkin opinpolusta, niin sieltä tuli myös tietoa sitten lisää. Me suosittelen opintoja kaikille, joilla on vähänkin kiinnostunut rakennusalasta, jotka haluaa kehittää ympäristöänsä niin kuin, ja kehittyä itsekin tällä alalla. Eikä ole pakko olla tätä kiinnostunut sitä työmaasta, vaan että on kiinnostunut esimerkiksi parantamaan asumisen laatua, ehkä ympäristön niin kuin, ympäristöä sillä, että olisi hiilineutraalimpaa rakentamista ja sillä niin kuin, vähentämään myös ilmastopäästöjä. Morjesta, mä oon Pulkkisen Juho ja toisella vuosikurssilla talotekniikan puolella. No peruskoulun jälkeen, kun menin ammattikouluun talotekniikan puolelle, niin jo silloin kävi pikkusen mielessä, että jossain vaiheessa lähden jatko-opiskelemaan. Mutta sitten taas oma näkemys on se, että on ehkä parempi, että hakee myös tuolta työelämän puolelta vähän kokemusta ja sen jälkeen sitten opiskelemaan. Että oikeastaan tässä ollaan niin kuin talotekniikan urapolkua menossa vaan eteenpäin. No pääsykokeet itsellä oli vähän semmoinen kokemus, että mä lähdin sinne vähän takki auki ja kokeilemaan ja katsomaan, että minkälaiset pääsykokeet on tälle alalle. Ja siinä kävi sitten silleen, että mä sen ennakkomateriaalin luin läpi ja sanotaan, että rimaa hipoen päästiin kouluun, mutta täällä sitä ollaan ja ihan tyytyväisinä siitä, että totta kai niin kuin se, että millä tavalla olisi voinut varautua paremmin, niin ihan nämä perinteiset matikat ja fysiikat olisi voinut kerrata, mutta pelkästään jo sillä ennakkomateriaalin läpikäymisellä niin pääsee kyllä minun mielestä jo pitkälle. Ammattikorkeakoulussa ja sitten verrattuna taas ammattikouluun, niin ehkä se käytännön läheisyys on jäänyt täällä vähän enemmän pois ja sitten taas niin kuin keskitytty enemmän siihen teoriapuoleen ja siihen karuun faktaan, mikä tuolla puolella liikkuu, että täällä sitten enemmän ollaan labroissa ja käytäntö tulee ehkä enemmän niin kuin täällä niin kuin labrojen puolella sekä sitten myös niin kuin Exceliä pyörittäessä, että lähinnä sitten niin kuin tiedot haetaan tuolta niin kuin työmaan puolelta ja sitten lyödään ne tänne meidän tietokantaa eli tietokoneeseen. Vapaasti valittavia kursseja mä en ole vielä itse ottanut yhtään, että se on vähän niin kuin jäänyt meikäläisillä, mutta hirveästi kiinnostaisi niin kuin tämmöiset, sanotaan, että suunnittelupuoleen liittyvät, että tuntuu, että tässä ensimmäisen 2 vuoden aikana se on jäänyt suunnittelu vähän vähemmälle ja sitten taas itseä kiinnostaa se sen verran, että haluaisi kyllä oppia lisää siitä aiheesta. Itselle ammattikorkeakoulussa parasta on ehkä ollut niin kuin ryhmähenki ja kuinka hyvin on porukka hitsautunut kasaan. Nimenomaan tämmöiset niin kuin samanhenkiset ja samat tavoitteet omaavat ihmiset niin on hitsautunut. Ja varsinkin nyt etäaikana niin se on niin kuin korostunut siinä mielessä, että jos itsellä on vähän opiskelumotivaatio tipahtanut, niin kaverit on sitten nostanut ja taas sitten toisinpäin toimii myös tämä juna. Tätä korona-ajan opiskelua ja sitten sitä normaalia opiskelua verrattaessa, niin kyllä tämä korona-opiskelu on paljon raskaampaa itse opiskelijalle, että tietoa joutuu etsimään paljon enemmän itse ja käyttämään siihen aikaa. Mutta sitten taas se, että kun itse joutuu asioita tekemään, niin sitä myös paremmin oppii. Ainoa, missä se ero tulee sitten, niin on se, että korona-aikana se opiskelun motivaatio saattaa tipahtaa huomattavasti alemmaksi kuin tälleen lähiopetuksessa. Verrattaessa ensimmäistä ja toista lukuvuotta tässä koulussa, niin huomasin kyllä sen, että ensimmäisenä vuonna otetaan nuo perusteet haltuun ja sitten toisena vuonna aletaan soveltamaan ja viemään niitä sitten kohti vaikeampia asioita. Omaksi lempikurssiksi on ehkä noussut tässä 2 vuoden aikana tämmöinen pientalolämmityskurssi, jossa mitoitettiin ja laskettiin sitten niin kuin pientalon patterilämmitys. Ja siinä pääsi niin kuin oma alan töihin ihan kunnolla, niin siitä oli ehkä kaikista eniten hyötyä ja sai eniten irti. Töiden ja opiskelun yhdistäminen oli aluksi vähän vaikeaa ja piti miettiä paljon, että miten saa ajan jaoteltua oikein, mutta kyllä se tästä
pikkuhiljaa alkanut lutviutua ja varsinkin meillä toisella vuonna nyt niin on todella vähän kursseja tässä keväällä. Mahdollistaa sitten tuon töissä käynnin ja pienen palkkanauhankin saamisen. Kesätöiden suhteen ei ole meikäläisellä kyllä vielä ressiä ollut, että nyt maaliskuun alussa aloitin päivätyöt tähän kouluopiskelun ohelle ja niitä pystyy sitten ihan ensi syksyä asti tekemään. Ja sanotaan, että pienellä chanssillä niin on ehkä mahdollisuus päästä myös työjohdollisiin hommiin tuossa firmassa. Oma historia työhausta on ollut aina vähän semmoinen, että on menty suhteella töihin. Ja kehotan kyllä kaikkia tuota työhakijoita käyttämään ensin mahdolliset suhteet töiden suhteen ja sen jälkeen sitten sitä kovaa työhakemusrummutusta vaan päälle, niin kyllä se kala sieltä tarraa loppuunsa. Aikataulutuksesta voisi sanoa sen verran, että meillä nyt on ollut todella tyhjä lukujärjestys niin kuin koulun puolesta. Kuitenkin itse olen joka päivä yrittänyt sen 2-3 tuntia kuitenkin opiskella, vaikka ei virallista lukujärjestystä olekaan. Opiskeluohjelle on hyvä ottaa sitten varsinkin näin etäaikana niin myös sitä omaa aikaa ja omien harrastuksien parissa touhuamista. Että itsellä on kesäsi varsinkin niin frisbeegolfia, kalastus lähellä sydäntä ja sitten talvisaikaan, niin tulee tuolla ulkojäällä pipoletkää pelattua ja sitten myös vähän tulee konetta hakattua, että siellä on sitten pelit tulilla, sanotaan, että myöhäänkin illalla. Koronan vaikutukset meikäläisen opiskeluun on ollut ehkä se ajoittainen motivaation puute ja pieni turhautuminen tämä opiskeluun, mutta sieltä on aina kuitenkin saanut itsensä kammettua ylös ja taas hyvälle opiskelumotivaatiolle, mutta kyllä sitä varmasti kaikki toivoo, että päästäisiin takaisin siihen lähiopetukseen. Et siinä on kuitenkin niitä tärkeitä elementtejä, että pääsee näkemään kavereita ja semmoisia pieniä juttuja, mitä nyt te sitten oppii arvostamaan. Kouluhan myös tarjoaa näitä niin kuin tukipalveluita oppilaille, mutta itse en ole niitä oikein mitään käyttänyt, että kaikki tuki ja turva on oikeastaan tullut sitten kanssaopiskelijoiden puolelta, että siellä on saanut motivaatiota ja apua sitten tehtävissä tai muissa tämmöisissä ongelmissa, joita on sitten opiskelussa tullut vastaan. Tosiaan ensimmäinen vuosi meikäläisellä meni vielä siellä vanhalla Kotkantien kampukselle ja nyt tämä toinen, vaikkei oikeastaan lähiopetusta ole yhtään ollutkaan täällä yliopiston tiloissa, niin ollaan jonkun verran opiskelijakavereiden kanssa tultu tänne ihan itsenäisesti opiskelemaan, että täällä on todella hyvät puitteet siihen ja vaikka ei niinkään opettajien tukia ole, niin kuitenkin toistemme tukia, se on ehkä ollut se tärkein ja isoin palanen siinä, että jaksetaan painaa tässä synkässä korona-ajassa. Opiskelujen alussa suoritettu ryhmäytyminen ja tuutorointi oli kyllä omasta mielestä tosi hyvin organisoitu ainakin silloin Kotkantiellä, en tiedä miten se täällä nykyään hoidetaan varsinkin etäaikana, mutta meillä oli todella hyvä ja oikeastaan heti löysin ne omahenkiset opiskelukumppanit, joiden kanssa on sitten tähän päivään asti painanut hommia. Valmistumisen jälkeen olisi tarkoitus mennä sitten tuonne niin kuin suunnittelu kautta työjohtopuoleen, että molemmat oikeastaan on semmoisia, että haluan osata ja myös pystyä työskentelemään valmistumisen jälkeen niissä hommissa. Ennen hakua tänne kouluun mulla oli vähän semmoinen tilanne, että ei ollut semmoista pakollista tarvetta lähteä opiskelemaan, mutta kun ala kiinnostaa, niin päätin sitten hakea ja pääsin kouluun. En sinänsä edes tiennyt OAMKin toimintamalleista tai muusta tämmöistä mitään, että ainoastaan perusteena oli se, että ala kiinnostaa. Omasta puolesta voi suositella ammattikorkeakoulua kaikille tekniikka-alasta kiinnostuneille, mutta myös kannustan ammattikoulupohjalta lähtemään opiskeluihin, niin kuin itsekin olen lähtenyt. Että kyllä sieltä ne vaikeammatkin asiat opitaan, kunhan siihen vaan on tarpeeksi mielenkiintoa. We'll be right back.